Dokumentista. Ne syyt, miksi me lähdettiin tätä tekemään, niin ei ollut siinä, että me haluttaisiin saada naamamme telekkariin. Koska ne saa kyllä sinne ihan muullakin tavalla ja ehkä vielä parempana mainoksena bändille kuin tämmöisenä, missä tavallaan pengotaan paljon enempiä sitä pohjamuteita, mitä löytyy. Vaan sen takia lähinnä, että ihmiset myöskin näki sen, että me ei olla heavy-bändit, varsinkin vanhemmilla ihmisillä kuin ihme kuvittelemat, että ne palvoo saatana ja potkii hautakiviä nurin. Mutta täällä on kuitenkin tavallisia ajattelevia ihmisiä sen tavallaan sen lava-presenssin takapuolella, eli perseessä. Mutta niin kuin, että sieltä takkaa löytyy kuitenkin niin kuin ihan normaalita ihmisiä ja normaalinen ajatuksini. Mukavasti, jos eläkkeellä muistetaan. Tää on se, mistä vaietaan, kun oli sinä minä se juttu. Se vittu muista sen, oltu se on. Meidän musiikkityyli on tavallaan niin heavy metallia, eli tämmöstä rankoilla särökitaraa soitettua. Heavy metal on monenlaista, mutta meillä on tämmöstä melodista heavy metallia. Hevissä se on niin sanottu ehkä suurimmalle osalle porukasta se on niin semmoista niin mustaa huumoria, että kun näytellään näitä merkkejä tämmöistä näin, että niin. Musta vähän tuntuu, että saatanapalvonta on tällä hetkellä Suomessa joku jonkun sortin trendi tai joku tämmönen. Värätään tukat mustaksi ja sitten mennään mettään ja pannaan kynttilät palaamaan. Ehkä se on siinäkin yksinäiset ihmiset. Niillä ei ole kavereita, niin ne tykkää porukassa sitten tehdä. Kyllä se on viina, että rastetaan sun naiset ja... Aika heavy bändi. Mä taas pari varoitusta ja... Heavy bändi tietysti vähän kämpän laittaa. Mä oon vähän askeleen huusu. Piru. No, en sen puolen en oo kyllä senkään kanssa mikään erityisen hyvä ystävä enkä kaverit. En naula kissoja seinille. Se on, eikö sitä sanota, että se on hyvä vastakohta. Perkele. Kuka se sauna on lämmin? Niin. Niin. Mä täällä hippalassa. Ei, tänne vittu mä huutan. Ei se heviä. Milloin sitä mennään seuraavaksi areenaan? Ei tänne viimaa. Joo, sunnuntai vaan. Onko jengi hengissä vielä siinä vaiheessa? Joo. Taitaa olla sellainen sipsipäivä sulle. No ei! Näitä käsirautaa hakkee vähän sipsiä siinä syödä samalla. Käsirauta ja pitkäkulma kesä ja sipsiä ja kokista ja sen jälkeen täysillä lukkuna. Mut ei sitä reenaamaan. Rumpeensuotto on periaatteessa yksinkertaistettuna periodeja ajassa. Kaikki asiat tapahtuu jossakin suhteessa aikaan. Ja kun ihmisen keho taas, biologinen kello, pystyy siirtymään suurin piirtein yhden tunnin vuorokaudessa, ja kun nyt puhutaan kuitenkin tuhannesosien tarkkuuksista, niin se on aika, aika vaikea aihe. Otetaan vielä Salolle. Salo on hieromassa omaa muijansa siellä. Niin. Mennään meille. Varmaan viimeisen kerran. Siellä Salolla on karkkipäivä ilmeisesti.
ne biisit on 50% valmis. Mikä siellä vielä ei ole valmis, niin laulut. Ja se vaatii enitenkin työtä, koska se on se juttu, no sopii yleensäkin musiikissa. Niin, se on kaikkein tärkein. Yhtäkkiä niin tuli semmoinen salama kirkkaalta taivalta. Mä olin koulun tämmöisessä tyypillisessä entisen ajan tämmöisessä, että opettaja soittaa pianoa ja sitten siitä annetaan arvosana plussan miinuksen tarkkuudella tämmössä oli. Ja sattui olemaan tyttö, josta silloin olin tällä ala-asteella olin ihastunut. Sattui olemaan sitä toisella puolella siinä ja sitten mä katsoin sitä tyttöä näin silmiä ja lauloin minun kultani kaunis on. Ja siitä hetkestä niin yhtäkkiä niin semmoinen ikinä tajunnut, että opettajakin säikähti tuossa, kun hän laulee. Open your heart and give me a soul. I'm your master, and I'm a scout. Mä oon naurutti, kun viime kesänä niin oikeastaan, niin mulla ei ole välillä niin alkoi niin sillä lailla. Että toiselle sai koko ajan silittää, että siitä, kun tuosta sopimuksesta, mikä saatiin, ja sitten, että kun on puhunut painoja tällä, että monethan puhuu sillä, että se olisi tullut jostain niin levyyhtiön taholta, mutta se ei niin pidä yhtään paikkaansa. Mulla tuli vaan yhtäkkiä, niin kuin, että mä oon miettinyt, että kai sitä on jonkunlaisella semmoisella 30 kriisiä tällä, että mulla on yhtäkkiä niin sanottu, että vuoden aikana hirveänä elämäarvot tietyt niin muuttunut. Ja täällä tuli vaan yhtäkkiä semmoinen, että nyt. Oulu merkitsee, että tällä hetkellä mulla on mukava paikka asua, että hyvä ystäviä. Musiikkielämä on erittäin virillä. Pari systeemiä, jotka mä oon Intian maassa, jossa ne soittaa erittäin tärkeästä sinua. Se pysyy aika hyvin ryhdissä, vaikka siinä on niin kuin aika lailla säröinen. Kitara. Mulle itselle tosi tärkeä. En kyllä voisi ikinä ajatella, että unohtaisin kitaran. Se on kyllä, tulee olemaan niin kauan mun elämässä, kun täällä maan päällä kulkee. Se on oikeastaan semmoinen viiden miehen avioliitto. Siinä nähdään niin ylämäet kuin alamäet ja taistellaan niin myötä kuin vastoinkäymisessäkin. Välillä kemiat rikkoontuu, taas ne pitää sen jälkeen saada kasattua kokoon. Ja täytyy olla joka bändillä jonkunnäköinen keino tavallaan purkaa ne patoutumat. Ja meidän bändissä se on ihan selkeästi semmoinen yhdenlainen vittuilutasapaino. Sitä on 10 vuotta tahkottu tässä bändissä ja siitä on tullut osa elämää sillä lailla. Se on hirveän tärkeä avovoima ja muiden lisäksi, mutta ei kumminkaan niin tärkeä, että se menisi muiden asioiden eelle. Mun mielestä bändin pitää kumminkin tulla muun elämän sivussa sinne. Se ei saa niin tärkeää. Parhaiten sanotus syntyy silloin, kun on joku semmoinen idea, joku semmoinen asia, mikä kiinnostaa, tai sitten vielä parempi ottaa päästä. Jos oikein vihaa jotakin asiaa, niin silloin sitä pystyy naulittamaan semmoisen sanotuksen, että voi oikein jäljestäpä itsekin ihmetellä, että tässä on nyt pystytty kiteyttämään asiat muutamaan lauseeseen. I'm the king of the game. I trust in myself. I just feel your fear, 'cause it can make me stronger. Onko se ihan perseestä? To feel your fear, 'cause it can make me stronger.
do whatever I want, cause I rule your mind. Siis ei täällä mitään muuta tekemistä ole kuin soittaa. Ja juoda viinaa joskus. Ja se, että se musiikki on raskasta, niin kyllä se niin kuin tästä arktisuudesta aika pitkälle juontaa. Se, että se on niin opittu käyttämään sitä ilmaisukeinona, niin se on tietysti niin kehittynyt, ei kovin nopeasti, mutta niin parinkymmenen vuoden aikana. Ihmiset on havainnut, että tämä on niin meidän tapa tuoda itseämme esille, koska tämä on niin luontaista meille, koska meillä on niin tämä tausta tämmöinen kuin on. Täällä ei kauheasti mitään Havaijin ilmastoa odotettavissa pitkiä aikoja. Ja täytyy niin varautua ja asennoitua. Täytyy olla jotkut aseet, millä sitä vasten taistelee. Ja tämä on vaan niin tapa. Tämä on oikeastaan niin terapia kovin monelle ihmiselle selvitä tästä arktisuudesta. Don't hesitate! Don't hesitate! Kyllä sanat on ne, mitkä ihmisiä kiinnostaa eniten. Ja tottahan niillä voi viestittää erilaisia asioita ja ilmaista semmoisia asioita, mitä varsinkin täällä tapahtuu. Että Black Metallissa maalataan aika mustia näkymiä siitä, että minkälainen on asioiden toinen pimeämpi, ehkä hyvinkin musta puoli. Minusta se on ihan hyvä ilmaisumuoto siinä, missä joku kevyempikin metalli. Että kyllä sille on oikeutuksensa ja se, että mikä sen niin kuin asema on ja että liittyykö se johonkin riittiin tai kulttiin tai rituaaleihin, niin on monesti ihan ylikorostettu. Black Metal-bändien jäsenet monet tunnustavat olevansa satanisteja tai saatanan palvojia. Ja näiden saatanan palvojien järjestämissä tilaisuuksissa esiintyy monesti näitä Black Metal-bändejä. Jos nuori pukeutuu niin kuin mustiin ja kaikki ulkoiset merkit viittaa siihen, että hän olisi jotenkin niin kuin kauhean kiinnostunut tästä satanismi-ilmiöstä, niin eihän häntä silti voi niin kuin leimata satanistiksi eikä saatanan palvojaksi. Kyllä mä henkilökohtaisesti tykkään pukeutua mustaa ja mä luulen, että näin se kyllä onkin, että jotenkin se näyttäisi aika jurupolta, jos siellä valkoiset farkut ja valkoinen paita päällä olisi. Musta tuo on joku keksinyt hyvän myyntikikan, että saa mustaa nahkatuotetta sun muuta myytyä ja niitä. Kyllähän tää varmasti pitkälti on semmonen muoti-ilmiö, että ja varsinkin nyt Suomessa tänä päivänä tuo Hyvinkään tapauksen takia tämä on nostettu niin paljon julkisuutta ja otsikoihin, että nuoret on määrätyssä iässä ja ne hakee jotakin jännitystä elämään ja tästä niin kyllä sitä jännitystä saavat riittävästi. Että monet saatananpalvojat uskoo, että on olemassa niin kuin persoonallinen paha, jolta he saa myöskin niin kuin voimaa tavallaan niin kuin siihen vapauden kaipuuseensa ja siihen, että ihminen ei ole niin kuin kahlittu minkäänlaisiin auktoriteetteihin ja tällaisiin. Mun mielestä se, että kuuntelee tietynlaista musiikkia, niin ei saa lähteä siitä, että joku kaveri sanoo, että kuuntelee tämmöistä musiikkia, vaan se täytyy löytää joku juttu siitä musiikista itse. Mulla ei ole mitään sinänsä saatananpalvoja vastaan. Ne pitää sitä itse varmasti tärkeänä. Jos ne saa siitä jotakin niiden omalle elämälle, niin silloin se on mun mielestä ihan ok. Ihmisten pitää tehdä niitä asioita, mistä ne tykkää. Mutta se, että jos tämmöinen yleinen yhteiskuntarauha alkaa järkkymään sen takia, että muita on kohta enempiä ja enempi, niin silloin se ei mun mielestä ole enää hyvä asia. Tähän on listattu kaikki Suomen puukirkot ja paikkakunnat ja rakennusvuodet ja syytä, miksi tämmöisiä listoja on tehty, niin jokainen voi päätellä omassa mielessään miksi. Se, mikä on musta niin kuin kaikkein pahinta, on varmaan niin kuin hyväksikäyttö. Sekä henkinen että myöskin fyysinen hyväksikäyttö, mitä tapahtuu. Tämän asian tiimoilta paljon on nuoria joutunut hoitoon ja hakemaan ammattiauttaja-apua henkisiin
ongelmia, mielenterveydellisiä ongelmia. Se on niin sisälämpiävä yhteisö, ja eli siellä on kovat säännöt ja siellä täytyy tehdä niin kuin yhteisömäärää. Ja se aiheuttaa taas paineita sitten kotona, koulussa ynnä muuta. Aika useinhan niissä jengeissä on niinku sellaisia sääntöjä, että tavallaan niinku jengin johtajien niinku sana on niinku laki, ja sitä niinku pitää noudattaa niinku viimeiseen asti. Ja ihan samoja ilmiöitähän on erilaisissa uskonnollisissa lahkoissa myöskin, joiden johtajat varsin usein on persoonalta häiriintyneitä myöskin. Musiikki ei voi niin kuin vahvistaa ihmisessä sitä puolta, että sun täytyy niin kuin tappaa itsesi tai se on aina niin kuin ratkaisu. Tai... Musiikilla ei mun mielestä ole mitään tekemistä tämän asian kanssa. Muuta kuin tämä black metal musiikki kyllä jollakin tavalla. Niin kuin menee niin kuin äärimmäisyyksiltä, että on ruvettu uutisoimaan lehdissä, että nyt on joku ihminen on lahtattu, että siihen liittyy black metalli. Montako ihmistä Suomessa on tapettu kirvelle ja siellä on soinut humppa taustalla? Kuka sitä syyllistää? Humppa sinällänsä, niin se ei minun, mutta tuo kotimainen Iskel, lähinnä Jamppa Tuominen ja Kake Randeli, niin ne on tosi lähellä sydäntä. Varsinkin kun vähän on niin nousun johteisessa. Suomalainen Iskelmä on paljon hyviä biisejä. Paljon löytyy. Hyvä esimerkki on sanopa nyt se Satuma. Vielä kerran tervetuloa Jyrkiin. Teiltä on tullut ensimmäinen levy, eli tämä Dark Side of Mind. Oululainen heavy metalli musiikki on ulkomailla nyt kovassa kurssissa. Jo parinkymmenen yhtyeen kourassa on kansainvälinen sopimus maailman metallimarkkinoille. Ei sitä tavallaan jaksa olla kauhean kauan tyytyväinen siihen, mitä on tapahtunut. Ja se on vähän sama asia kuin kaikilla ihmisillä on elämässä, että jotakin jos saavuttaa, niin ei siihen hirveän kauan jaksa olla tyytyväinen. Että ei oikeastaan semmoista hetkeä vielä tullut, että ainakaan mulla, että olisiko sitä mikään asia kauhean pitkään tuntunut tosi hyvältä. Suuntaviivat täytyy niin kuin yhdessä lyödä lukkoon. Elikkä se, mitä bändi haluaa tehdä ja mitä levyyhtiö haluaa julkaista. Tämän periaatteessa molemmat voisi tehdä täysin toisistaan riippumatta niitä omia juttuja, mutta se on paljon antoisampaa, jos levyyhtiö sanoo jo mahdollisimman aikaisessa vaiheessa, että olisi hyvä, jos otettaisiin tämmöinen biisi siihen mukaan levylle, tai olisi hyvä, jos tuota biisiä ei tehtäisi ollenkaan. Koska ne haluaa sitten niin kuin siihen profilointiin puuttua sillä tavalla, että se bändi saisi mahdollisimman suuren yleisön. Varmaan on tätä prosessia. Ja mikään ei sitä kirjoittamista uudestaan niitä lauloja, niin... Sitä konfessioni mua niin ihmetyttää. Sitä ihmetyttää, että mä en niin missään määrin ole samaa mieltä, mitä ne. Antipa ei ole soittaja. Niin, mutta sitä, ei, mä ajattelen silleen, että mitä siis jengikin sanoo, että kaikki on tykännyt sitä. Keikan jälkeenkin just, että mikä se uusi biisi, mitä soitte. Tosi hyvän kuulun. Se on nimenomaan, eihän siinä ole, soitanut mitään semmoisia ihmeellisyyksiä. Siis sehän simppeli biisi kuin mikä, mutta Confessioni voisi tehdä semmoinen. Mun mielestä ainakin Confessionia ei jätetä missään nimessä pois. Ei niin. Mä tykkään After the Dykestakin sillä lailla semmosena rankkana rypistyksenä. Ensimmäisenä minä otan sut kotia ja mä rupean katsomaan sitä kitaralla uusiksi. No. Sitten mennään Reinikämpölle ja ruvetaan mikä musta lauluskelee sitä. Ei sitä kerto se, että se on hyvä. Se tan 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 kohta, siinä on se mitä ne ilmeisesti ei tykkää.
että nyt on kaikki mahdollisuudet avoinna. Sieltä päästä on sanottu, että aiotaan bändiin satsata erittäin paljon ja sinne on tarkoitus lähteä kiertämään. Ja tämä tarkoittaa sitä, että he uskoo tähän hommaan. Ja mitä palaute on levystä ollut siellä, niin kyllä ne on paljon tykätty. Takes on the fast beat. Alkaa niinku hitaalla beatillä ja sitten on mukaan nopea beat. Mutta vanhemman kuin pystytään tälleen. Tälleen se varmaan on. Koota vaan ihan panna silleen. Joo. Ei sitä tarvitse mitään ruveta miettimään. Ei. Kuva sen tulee niin kauan. Ylämmästä ottaa, kun tääkin ottaa tästä konferenssista. Kuulostaa siltä, kun bändiltä käsi ideat loppuu. Money, money, money must be funny in the rich man's world. Money, money, money always sunny in the rich man's world. Wow, some serious fire, that's the rich man's world. That's a rich man's world. That's a rich man's world. Is it happy? Ei kysymys olekaan siitä, että tavoiteltais niinku priorisoida se menestys sinne ykköseksi. Se on oikeastaan ihan toisarvoinen seikka, että jos sitä tulee, niin sitä tulee. Sitä on vähän tullut nytkin, mutta toisaalta sitä ei ole tullut yhtään, että mitä ei ole tavallaan vielä saavutettu. Ja aika pitkään pitää mennäkin eteenpäin uralla ennen kuin alkaa tuntumaan ensimmäistä kertaa, että nyt ollaan saavutettu jotakin. Mutta ei se ole se pointti tässä hommassa, vaan se on se, että me tehdään tätä niin kauan, kun me nautitaan tästä ja tykätään mennä sinne treenikämpälle ja siellä nimenomaan paukuttaa keskenään menemättä, niin sitä juuri kukaan kuulee ja siitäkö pystyy nauttimaan. Sitten pystyy nauttimaan tavallaan sitä koko muustakin bändikuviosta, että tähän liittyy niin paljon kaikkea muuta lieveasiaa, mitä joutuu tekemään sen takia, että bändi tavallaan niin kuin menisi eteenpäin, mutta se ei ole se ainut asia, mitä yritetään tavoitella. Kai se rock'n'roll-elämä on välillä ehkä semmoista tietynlaista nuoruutta, että siinä eletään välillä niin kuin joku on sanonut, että se on jonkinlaista nuoruuden pitkittämistä sitten, että ne Jää järvenpää. No Saksa rundista ja yleensäkin muutkin maat, missä mitä on tuolla, niin kyllä minä ainakin lähdin sinne aika semmoisella varovaisella mielellä, että ei kannata odottaa liikaa. Se voi olla, se, jos se liikaa odottaa, niin sitä voi sitten pettyäkin, että ihan varovaisesti.
Sekin on kyllä sillä, että oikeastaan niin kamaa omistajat pitäisi kantaa kamaansa. Vai miten? En mennä. Jos vielä sinne, on 100 ihmisiä. Ei sinne maksa enää maksavia ihmisiä sinne ollenkaan. Kaikki lekiä kavereita. Mentäisikö me keikalle, kun päästäisiin siihen? Totta kai toivon mahdollisimman hyvää tulevaisuutta bändille ja muuta, mutta mun mielestä se ei merkitse suurta levymyyntiä tai suurta rahantuloa, vaan se, että ollaan tulevaisuudessakin tyytyväisiä tähän hommaan ja pysytään ihmisinä samanlaisina, että ollaan nykyään. Tämä tulee virkeä. Tämä on syrviä homma tässä lukkaan. Se oli ykkönen. Se vaan menee kyllä kotiin. Kun puhutaan näissä monesti heavy-kuviossa sillä, että kaikista tämmöistä saatanapalvelusta ja tämmöistä näin, niin meidän bändillä on nimittäin tekemistä semmoista asioita kanssa. Täällä lauteilla.